Momentix-pilvipalvelu tavallisella nettiselaimella tekee puhelimestasi automaattisen muistiinpano- ja raporttikuvatyökalun. Kuvittele, että kaikki tärkeä tieto on aina taskussasi, helposti löydettävissä. Kuvaa ja raportoi suoraan kentältä, ryhmittele ja löydä tieto sekunneissa sekä hyödynnä joustavia näkymiä omaan tyyliisi. Luo kuvamuistiinpanot ja raportit hetkessä. Napauta nettisivun Lisää kuva ja kommentti -painiketta. Sitten paina kameran kuvaketta ja ota kuva. Kirjoita kuvan alle haluamasi kommentti. Paina Tallenna. Tekstit muokattavissa myös jälkeenpäin. Kaikki valmista. Kuvia ja muistiinpanoja voit järjestellä eri ryhmiin ja tallentaa PDF-tiedostoiksi tai tulostaa. Sopii rakennusalalle, kuiteille, huolloille, takuuasioille, tarkastuksille ja moneen muuhun. Luo ammattimaisia PDF-raportteja ja hae tekstiä niiden sisältä. Aloita tänään. Tutustu osoitteessa www.momentix.net.